No niin, nyt ruvetaan valuuhommiin, eli valaamaan sitä läppäkoteloa. Ja mun on tässä tämä mun sulatusuuni nyt laitettuna ja äsken koe poltti sitä ja hyvin tuntuu palaava. Mulla on siinä nyt uusi Kiinasta tilattu öljysuuti, joka tuntuisi paljon paljon paremmalta mitä tuo mun edellinen itse tehty. Eli se ei savuta paljonkaan ja pallaa semmosella sopivan pienellä liekillä tähän alumiinihommaan, niin sitten täytetään upokas romu alumiinilla. Niin, tässä on vanha mäntä. Sitten mulla on tämmönen harkko, minkä mä oon joskus valannut. Tässä on muistaakseni pari mopon kaasaria ja mitähän liekki. Ja pannaan sitten vielä tämmönen isä vanha sirkkeli palaan. Nyt mä valoin tuo läppäkotelo ja aukasin nyt tuon muotin. Katsotaanpa mitä sieltä paljastuu.
sieltä. No niin, tällainen tuli. Ei aivan täydellistä näyttänyt onnistunut. Tuone on tullut tollasta ilmeisesti höyryä muotista. Semmosta ei tahtoo olla tää valaaminen, vaikka on kuin yksinkertainen kappale, niin siinä tulee silti jotakin vikoja. Tuo ei varmaan haittaa, mutta tuo voi epoksilla täyttää. Kyllä tästä saattaa läppäkoteilu tulla. Nyt pitää vielä irrottaa tuo kerne ja katsoa, että mennäänkö se läppärunko sinne sisään. Tämä on sen näköinen, että tästä voisi vaikka läppäkoteilu saa. Pitää vielä siistiä nämä päädyt. Mä pistän sen sorviin ja sipaan sen molemmista päästä, niin sitten pitäisi tulla hieno. Ja sitten Dremelillä vielä piti tehdä tämmöset kolot noita ruuveja varten, niin nois. Aika lailla sellainen niin kuin suunnittelinkin. Kyllä se näyttäisi siihen ihan tiiviisti menevä. Paperi tiivistä sinne väliin. Tuohon sitten. No se ei nyt ihan mene, kun tämä on vähän liian leviä. Pitää viilata semmoset pikkukolot tuohon lohkoon, mutta muuta sen pitäisi kyllä mennä. Sitten nuo pultireijät pitää vielä porata.